Maiden ja Slayer. Lakatunut luku elää. Metalli ei koskaan kuole. Taiva suri mua. Lava tulee sanoi hua. Pasarit hakkaa saunin murskaamaan. Kitarat iskee kuin lukkonen taivaasta. Savu täyttää ilman metalli syntyy uudestaan. Kultaiset vuodet. Maiden ja Slayer. Kasvanut luku elää. Metalli ei koskaan. No niin, tervetuloa levyarvostelun pari. Viikonloppu on vähän kesti ja tulin vasta tänään. Tänään tässä sitten olen vähän kuuntelin tuossa aamulla kuuntelin. Kyseessähän on tietenkin viikatteen, onko tämä 15 pitkältä soitto. Eli Hiljainen. Ja tämä Hiljainen viikattelevystä, niin sanoisiko näin, että tunnelmaltaan samanlaista viikatetta kuin yleensäkin viikate on. Mutta kappalepuolella, niin ehdottomasti sanoisinko, että yksi parhaimpia kappaleita, mitä, ja itsekin kun kuuntelin Kallen haastatteluja näistä, puhuin näistä biiseistä, niin tuo Hiljainen ensimmäinen kappale, niin kun aloitetaan siitä nyt, niin se on ihan ok, mutta toi se kalpea nainen, niin siitä pidin kyllä todella paljon. Tulvaniityt, hyvä biisi. Haluako Peipponen turpaan, Piepponen, se on kans ihan ok biisi. Korttitalo, mutta Juurettomat, ehdottomasti yksi lyrillisesti, eli sanallisesti ja viikatteen tuotannosta, niin yksi parhaimpia ikinä on Juurettomat. Siinä on erittäin loistava soundi ja kokonaisuudessaan. Viikatehän on tämmöinen kaihun suomalaisen melankolisen metallin rautalanka, sanottaisiko näin, että Akens, minä sanon tätä Akens-metalliksi, eli Akenshan oli rautalanka iskelmää, mutta siis semmoinen helismaan tunnelmallinen hohto on aina viikattelevyys. Juurettomat on todella hyvä biisi. Glory Mortemkin on ihan hyvä biisi. Kuka tahansa muu. No, perhana sekin on ihan helvetin hyvä biisi. Sitten hidasta surumielistä musiikkia, no siitä en oikein ymmärtänyt, ja Haamukirjoitus. Ja 11 biisi tietysti, bonusbiisi on tietysti, on niin Yö yksin suutelee. Elikkä sanallisestihan tämä levy on taas todellakin siis mestariluokkaa, siis aivan mestariluokkaa. Ja itse olen tosi yllättynyt, mitä nyt viikattelevyä on kuunnellut aina, niin olen aika paljon niin kuin, siis pitänyt niistä yleensäkin. Että viikatteelta ei oikeastaan mulle semmoista huonoa levyä ollut tullut, että minusta semmoinen surullinen, kaihomielinen suomalaisia tunnelmallisia biisejä, vaikka Kihyä on, hän on Kalle on Kouvolasta, mutta joka tapauksessa niin pidän erittäin paljon tästä levystä. Ja tosiaan, jos haluatte tietää, niin tästähän on video täällä
kaos.cine.fi, niin Karle Viikat esittelee hiljainen albumi biisit raita yksi kerralla. Ja tota, siinä nyt on itsellenkin suosikeksi Karlo sanoi niin tämän juurtunut, joka kieltämättä on tämän hiljainen levyn yksi parhaimpia kappaleita. Tosin, jos pitäisi jotain hakea jotain semmoista, mikä ei niin kuin toimi, niin, tuota, niin ehkä se on tuo toisaalta tuo viimeinen biisi tai tuo hiljaista surullista musiikkia. Ehkä on sellainen, mikä ei niin kuin toimi minullekaan. Mutta kuitenkin tästä, kun annan tälle hiljaiselle levy, eli hiljainen levy on julkaistu, se on 15 studioalbumi, hiljainen albumi, eli Korttitalo ja haamukirjoitus, mutta siis haluako Piepponen turpaan, niin no sekin toimii, en mä tiedä mikä siinä on. Tosiaan tässä bändissä, jos ette tiedä mikä on Viikate, niin tota, Viikatteessa on tämmöiset kuin Arvo Ari Viikate, kitaralaulu, Ervo Erkka Viikate bassolaulu, Kaarle Kalle Viikate laulu ja kitara ja Päivi Frendelle koskettimet ja Otto Pallas rummut. Siinä oli bändin jäsen. No mitäs tälle sitten annetaan niin kuin arvosanaksi, niin jollain tavalla minä olen vaan Viikate fani ollut sitä asti, kun kuuntelin sitä ensimmäistä levyä ja sitä vuoden synkintä juhlaa ehdottomasti, niin minulla ei Viikatteesta ole kyllä niin kuin sanomista. Absintti on mantelinmakuinen, oli todella loistavat aikoinaan, siis biisin sanat. Mutta joo, no, lopulta tämä punainen lanka, niin tota, hiljainen yhtiö kaunis ja erilaisempi versio kuin 15 muusta löpystä. Tämä vaan hiljainen, niin tämä vetää hiljaiseksi, sanotaanko näin. Tässäpä se olisi varmaan tämä ensimmäinen levyarvostelu tälle päivälle. Ja tuota, Viikate ja hiljainen ja 4/5, kyllä, ehdottomasti. Ja seuraavaksi sitten varmaan tuleekin luultavasti, niin tulee Timo Tolkin Ultima tulee 2. Elikkä sen, siitä tulee seuraavaksi arvostelu. Sen voi luvata jo valmiiksi. Kiitos ja hei hei.